Tapahtuma-alan kannattavuus on romahtanut koronan seurauksena, kertoo Elinkeinoelämän tutkimuslaitos. Alan yhteenlaskettu liikevaihto on pudonnut yli viidenneksen ja kannattavuus 65%. Puolet alalla jatkavista yrityksistä sai viime vuonna kasaan neljäsosan edellisvuoden tuloksesta. Tutkimus koskee vain alalla jatkavia yrityksiä, joten koronakriisin vaikutukset ovat todennäköisesti vielä suuremmat. Työelämän asiantuntija arvostelee nuorten tulevaisuutta koskevaa julkista keskustelua liian ongelmakeskeiseksi. Työelämää ja työn tulevaisuutta tutkiva yliopiston lehtori Pasi Pyöriä sanoo, että siinä ylikorostuvat usein epävarmuustekijät. Hänen mukaansa työmarkkinoita koskeva julkinen keskustelu antaa olettaa, että muutokset olisivat suurempia kuin lopulta ovat. Lähitulevaisuudessa nuorten työmarkkinatilanne on yllättävänkin hyvä. Meillä on aikaisempaa enemmän suoranaisia työvoimapula-aloja, aloja, jotka kärsii osaavan työvoiman puutteesta. Julkinen keskustelu on ehkä hieman liian ongelmakeskeistä. Totta kai työelämässä aina on ongelmia, epävarmuutta on ollut aina, mutta julkisessa puheessa ehkä liikaa epävarmuus korostuu ja pahimmassa tapauksessa tällainen jatkuva epävarmuudesta puhuminen saattaa jossain määrin jopa muuttua itsensä toteuttavaksi ennusteeksi tai ainakin herättää nuorissa sellaisia jossain määrin perusteettomia pelkoja, vaikka kuitenkin enemmistölle nuorista käy ihan hyvin. Hallitukselta odotetaan tänään uusia koronalinjauksia. Pääministeri Sanna Marin kertoi eilen, että rajoituksista voidaan mahdollisesti luopua lokakuussa, kun yli 80% väestöstä on saanut 2 rokotetta. Uutiset Radio Suomessa toimitti Jussi Hanhivaara. Radio Suomen päivä. Kello on 10.02. Vallan mainiota maanantaipäivää Pasilanmäeltä. 6. päivä syyskuuta.